Hei, seuraat nyt viimeistä osaa kolmiosaisesta videosarjasta, jossa paneudutaan tilanteeseen, kun työkyky laskee syystä tai toisesta. Johtaako polku työkyvyttömyys eläkkeeseen, auttaako kuntoutus, työn sisällön muuttaminen vai kouluttautuminen ihan uuteen ammattiin? Leena, lähihoitaja, on kuvitteellinen henkilö, jolla on tosin hyvinkin paljon esikuvia. Leena opiskeli ennen lähihoitajaksi ryhtymistään merkantiksi. Leenan polvessa on nivelrikko vanhan vapaa-ajan tapaturmavamman seurauksena. Kovat kivut ovat johtaneet lisääntyviin poissaoloihin. Kun työssä käymisestä on tullut vaikeaa, niin Leena on siirretty pois vuorotyöstä. Vammat ovat pysyviä. Mitä nyt eteen? Vieraanamme on eläkevakuutusyhtiö Kevan ratkaisuasiantuntija Sanna Poutiainen, joka yhdessä asiantuntijoiden kanssa ratkaisee muun muassa työkyvyttömyyshakemukset. Itse edustan Leena lähihoitajaa, joka kuvitteellisena hahmona ei päässyt tulemaan. Ensiksi kertoisitko, mikä on sinun roolisi tässä tilanteessa, jossa lääkärit ovat antaneet jo omat arvionsa? No, ratkaisuasiantuntijana mun rooli on tuoda jo tietysti siinä hakemuksen käsittelyn aivan alkuvaiheessa asiantuntijalääkäriä varten ne tarvittavat tiedot, eli koota hakemuksesta saadut tiedot, tarvittaessa pyytää lisätietoja ja tuoda niin kuin oikeastaan ilmi se asiakkaan kokonaistilanne, eli mikä se hänen työtilanteensa on, mikä on työhistoria, mikä hänen ammattinsa on, työskenteleekö hän tällä hetkellä, minkälaista koulutusta hänellä on ja niin poispäin. Sitten lääkäri arvioi sitä lääketieteellistä puolta niistä hakemuksesta saaduista lääketieteellisistä dokumenteista. Edustanut Leenaa, ja Leena on tässä tapauksessa jo ikään kuin valmistautunut pääsemään työkyvyttömyyseläkkeelle. Samaa mieltä oli myöskin hoitava lääkäri, mutta sitten tuli vakuutuslääkäri ja sanoi, että ei tämä ole ehkä näin nuorelle ihmiselle kuitenkaan ratkaisu. Onko nyt ratkaisu sinun kädessäsi ja mitä tapahtuu? No tietysti se saattaa se ratkaisu olla asiakkaan kannalta ehkä jopa yllättävä. Hän on ehkä itse sitä mieltä, että se oma työkyky ei riitä työn tekemiseen, ja tosiaan hoitava lääkärikin on saattanut tällaisen arvion antaa. Mutta me sitten taas työeläkepuolella mietitään tätä asiaa pikkusen eri näkökulmasta. Eli me arvioidaan sitä työkyvyn alenemista, mutta myöskin sitä jäljellä olevaa työkykyä. Eli mitä ihminen voisi vielä siitä sairaudesta tai vammasta huolimatta tehdä. Eli nyt katsotaan jotain uutta polkua. Kyllä, kyllä. Eli meillä on vielä paljon asioita, mitä voidaan tehdä ennen kuin se työkyvyttömyyseläke on vaihtoehto. Ja etenkin niin kuin tässä tapauksessa on kyse nuoresta ihmisestä, niin on ihan hyvä niitä vaihtoehtoja vielä miettiä tässä vaiheessa. Puhutaan näissä tämmöisissä, kun työkyky on alennut, niin kuntoutuksesta. Mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa? No, meillä työeläkepuolella puhutaan ammatillisesta kuntoutuksesta, eli meillä voi olla vaihtoehtona esimerkiksi työkokeilu joko siihen omaan työhön tai omassa organisaatiossa vaikka toisenlaiseen työtehtävään tai jossakin muualla ihan toisenlaiseen työtehtävään. Sitten voi olla mahdollista tukea koulutusta lisäkoulutuksena tai sitten koulutuksena ihan uuteen ammattiin, mikäli se terveydentila ei sitten mahdollista sitä työntekoa siinä vanhassa ammatissa. Kun puhutaan tästä ammatillisesta koulutuksesta, niin kuinka moni palaa takaisin sitten työelämään? No, ilahduttavan moni pystyy palaamaan, eli kyllä ammatillisella kuntoutuksella on hyvä vaikutus. Kuinka monet näistä työkyvyttömyyseläkehakemuksista hylätään? No, suurin osa meidän hakijoista, heille kuitenkin se työkyvyttömyyseläke myönnetään, eli 3/4 hakemuksista niin sanotusti hyväksytään, eli hylkäävän päätöksen saa sitten se 1/4. Nyt tässä Leenalla, jota edustan siis, on merkantin koulutus tullut joskus lukion jälkeen hankittua tämmöistä kaupallista koulutusta, niin miten se otetaan huomioon tässä, kun hänen tulevaisuuttaan ruvetaan miettimään? No, tässä tietysti Leenahan on viime vuodet nyt tehnyt sitä lähihoitajan työtä, ja lähihoitajan työtehtävät hän usein on hyvin fyysisesti raskaita, joten
on ihan mahdollista, että semmoista työtehtävää ei sillä lähihoitajan koulutuksella nyt sitten löydy, joka ei olisi niin raskas, että Leena siinä pärjäisi. Mutta hänellä on tosiaan aikaisempaa koulutusta, merkantin koulutus, sitä ehkä on syytä päivittää tänä päivänä, mutta se voi mahdollistaa tosiaan sitten työtehtävät esimerkiksi toimistotyyppiseen työhön, joka sitten taas ei ole fyysisesti raskasta ja on ehkä ihan toteutettavissa. Kuinka paljon Leena tässä tapauksessa menettäisi ennen kuin hänestä tulee 65-vuotiaana oikein kunnon eläkeläinen? Niin, kyllähän siis eläkehän on aina tietenkin pienempi kuin mitä siitä palkkatyöstä saatava toimeentulo, ja hänkin on vielä nuori ihminen, joten sitä eläkettä ei vielä ole sitten ehtinyt kertyäkään niin paljon. Tokihan työkyvyttömyyseläkkeessä huomioidaan sitten myös sitä tulevaa aikaa siinä, eli kompensoidaan sitä työssä poissaoloa, mutta eläke on aina paljon pienempi, että mikäli Leena nyt jatkaa esimerkiksi uudessa ammatissa sinne vanhuuseläke ikään asti, niin kyllä voidaan puhua useitten kymmenien tuhansien eurojen suuruisesta summasta. Eli taloudellisesta näkökulmasta työelämässä oleminen ja työhön palaaminen on ehdottomasti kannattavaa. Sitten se kertautuu sillä tavalla, että työkyvyttömyyseläkke ei kartoita sen samalla tavalla eläkettä sitten, kun täyttää sen 65 vuotta. Aivan, että kyllä työelämässä jatkamalla saa sitä vanhuuseläkettä sitten myöskin kerrytettyä, että toimeentulo on kyllä parempi kuin työelämässä jatkaa. Tämä kolmiosainen sarjamme on nyt tässä. Kiitos siitä. Tämä on herättänyt varmaan paljon kysymyksiä, koska kysymys on siitä, että tämä on monisyinen asia, tämä työkyvyttömyyseläke ja kuntoutus ja kaikki muut. Mutta siitä löytyy aika paljon materiaalia Kevan omilla sivuilla, että keva.fi. Kyllä, meihin kannattaa olla yhteydessä. Me ollaan asiakkaita varten siellä. Kiitos paljon, Sanna. Kiitos.